Moikka kaikille. Tänään me pelataan Sims Playplayta. Tässä on mun Anna Saarela. Mä oon laittanut sen nimeksi Anna Saarela. Tällainen. Tuolla on niinku tollanen huone. Mä toivon, että lähetätte viestiä laitatte tonne kommentteihin, että miten tehdään siitä Simsis toi lapsi. Eli tänään mä näytän, kun me tehdään toi uusi tyyppi. Tämä poistetaan. Sitten. No ehkä mä en just tainnut mitään tuolla. Mä vähän tuohon. Tulee. Tällaisia kivoja. Jos mä ottaisin ekana tällaiset apatyypit, sen jälkeen poistaisin kalat. Tää on ihan kiva tyyppi. Tää mulla oli. Tässä näette tällaisen. Mikä pystyy ottaa. Mä puhun varmaan aika hiljaa. Tällaisen pystyy ottaa. No. Kövystys. Sitten lähdetään. Löydetään se tytön. Anna ton Saarelan luo. Anna Saarela. Anteeksi paljon, mutta näin. Eli nyt. Mä otan täältä joku. Katsotaan mitkä vaatteet on nyt. Tuollainen, okei. Tuollaiset silmät. Siis mitkä kengät täällä on?
Joo. No, ehkä me tehdään ihan itse tällaiset. No niin, ekana. No. Ja nyt on huono tälle. Mitä vaikka Leo. Ei tehtäisikö poika? Ai niin joo. Joo, Veera Helminen. Aloitetaan nyt ihan... Odotaisiko joku? Tällainen. No ei. Tollasen mä haluaisin. Tonkin tälle. Joo, otetaan toi. Sitten mikä paito? Täällä on vaikka mitä paitoja. Olisiko tällainen hieno? Tai tällainen. Te voitte sanoa kommenteissa, jos te haluatte lisää Sims-videoita. Niin mä teen videot, jos te haluatte. Ja sitten toitetaan täältä jotkut tuollaiset kengät. Eikö tuolla mitään hyvikäänkin? Laittaisiko ne? Joo. Niin, mitä täältä? Onks täällä se? Ei. Näin. Mennään niitä maailmaan. Nyt sinä saat tulla tällaiseen ihanaan kotiin. Äläs karkaile mihinkään. Jos sä menisit nukkumaan. No, ootakaa hetki. Mulla on vähän pelleille, älkää ihmetellä tätä. Älkää ihmetellä tätä No voi vitsin puhelin. Tää on puhelimella pelleille. En mä halua tonne. Lopetan nyt tää pelleille. Mä laitan tän hetkeksi paussille siksi aikaa kunnes tää lopettaa. Noin. Nyt se lopetti pelleilyn. Mihin se oikein vei mut? Ei myynyt. Noin. Nyt pyydetään tänne se toinen mies. Tule pois sängystä. Nyt pyydetään tänne se mies. No mitä sulla? Ai se, että kävit. Okei. Miksi täällä on edes kello? Eihän täällä pitäisi olla kelloa. Kyllä mä tästä on 5. Enkä mä halua, että on niin paljon ikkunoita. Mistä sais paljon rahaa, niin mä voisin myydä sen, koska mä haluan paljon rahaa, että mä voin ostaa uuden talon.
Tää on johtu siis. Jos tää ostaa puhelimen, niin paniskohan siitä. Kaikki ikkunat pois. Miksi vessassa on ikkuna? Mitä se teet? Sullekin pitäisi käydä ruokaa. Niin. Mun mummi puhui tuolla äsken. Mitäs ohi? Mun mummi, koska mä oon mun mummilta 30 euroa on puusta. Pienen se ehkä johonkin tänne, koska toi on ihan kaunista osoitte. Jäädäks tähän? Ketään tähän? No joo. Iso poistaa toi toinen pois. Ei taas. Älä sanoa. Ei taas, please. Joo, no. Niitä minä olen näyttänyt jo pari juttua. Miten ne tehdään Sims-tyyppejä. Ja näyttänyt vähän kun mä oon korjuuttanut taloja. Eli ensi videossa mä lupaan, että tällä miehellä on vähän parempi talo. Eli se oli sitten moikka moi!